Tervehdys taas, se on Jusu täällä taas. Jusu kokkaa taas, että saatte vähän nauraa ja sä todennäköisesti, kun sä oot katsonut tämän videon, tunnet itsesi hyvin älykkääksi ihmiseksi. Tänään me yritetään tehdä hampurilaisia. Tämä video alkaa, me ei noudata tätä reseptiä, fuck resepti. Me lähdetään heti sooloilleen. Mulla oli vielä eilen lasta, mutta se suli. Tää paistin lasta. Se palo tosi. Lastalla ei voi käsitellä rasvaa, joten me tehdään se nyt tällä. Woo! Kattokaa. Ois aika huvittava juttu. Aivan ensimmäisenä me tehdään tästä jotenkin pihvejä. Kattokaa viinirypäle. Tää on sinä, jos et tilaa. Tässä on sää, jos sä et tykää videosta. Siinä niin näkyy tämmöstä. Kattokaa, tää on lihaa. Tästä tulee sit oikeesti niinku säälittävintä paskaa, mitä te tuutte ikinä näkemään. Koska me ollaan alfa-uroksia, niin me pistetään vähän juustoakin noihin. Mä pistän nyt läpällä tätä. Sitten just näin, ja sitten ei enää riidellä. Nyt ei enää sanota sanakaan asiasta. Se asia on just näin, ja mä en näe yhtäkään kommenttia siitä asiasta, okei? Okay? Silleen kun te mietitte, että mitä hampurilaisen kuuluis olla, niin ei sitä aina tajua. Ei sitä aina tajua sitä hommaa. Kyllä te tiedätte, mitä mä tarkoitan. Tää on nyt mielenkiintoisin tapa ikinä laittaa juustoa. Mä en edes tiedä, sopiiko tää juusto tonne, mutta hei, mulla on juustoa. Juusto on juusto. Ei sillä ole väliä, mikä juusto, se on aina juusto. Eli juusto toimii aina juustona. Nyt iskemme näitä pannulle ja sitten pannutetaan niitä silleen kovaa. Siellä olisi voinut ostaa aina hampurilaissämpylöitä, mutta siellä oli sämpylöitä -30%. Ja tää on tämmönen jumalan lahja nytten. Kaiken maailmankaikkeuden spagettihirviö näki, että Jusulle kelpaisi nyt sämpylät. Sitten se oli silleen, hei Jusu, minä tajun tähän alennuskoriin nyt tämmösiä pikkusen halvempia sämpylöitä, missä ei lue hampurilais, mutta ne maistuu varmaan ehkä ihan yhtä hyvälle. Sinne pistetään OG:t eli tomaatti. Spagetti jumala sanoi mulle, että Jusu, ostat sen naughty burger sauceit, niin sit on helpompaa elämä vähän. Koska tiedättekö te, miksi mä ostin tän? Koska jos te ostatte näiden tekemiä niitä sämpylöitä, naughty burger sämpylöitä, ne maistuu ihan mäkkärin sämpylöiltä ja ne tuoksuu niiltä sämpylöiltä, mitä on niissä. No mitkä oli ennen euro juusto, mut nyt ne on mitä, euro 30. Maksaa kohta enemmän kuin ES. Miettikää sitä. Euro juusto maksaa enemmän kuin ES. Mitä logiikkaa siinä on? Jos te haluatte tietää, että onko teidän pihvit kypsiä, niin kannattaa leikata se paksuin pihvi. Niin sitten, jos se on kypsä, ne on kaikki kypsiä. Tässä oli päivän oikeesti hyvä vinkki. Tämmösiä ei tuu montaa enää. Hei hei! Nyt me päästään tekemään niitä satanan hampurilaisia, kun nää pihvit on valmiita. Okei. Okay. Täältä tulee pihvi. Mä en osaa olla kiroilematta. Mä oon yrittänyt hyvin kovaa. Mulla on yksinkertaiset aivot, jotka ei keksi niin monimutkaisia sanoja kuin mitä te vaaditte. Meillä on soossi kuin mäkkärin dippi toivottavasti. En tiedä. Kledos sano silleen ja toivotaan, että tää nyt on se Kledoksen soossi, joka on kuin mäkkärin dippi. Kyllä se ainakin hampurilaiskastikkeelta näyttää niin suutanasti. Ihan hyvän näköiset setit. Kattokaa tätä lapset. Niissä ei mennyt kauaa. Mennään maistamaan pojat. No niin pojat, nyt makutesti. Siinä ne nyt on. Aika herkullisen näköisiä. En tiedä, toi vois kyllä, mulla on vielä noita pihveä, niin vois ehkä, tiettäks te munan paistaa tuon väliin, ois varmaan aika priima, tai kelkka jos tässä olisi pekonia tai jotain, mut en mä tiedä. Tänään testis. Saattaa olla huomennakin testis. Mistä sitä ikinä tietää, mitä mä keksin huomenna? Toi soossi ei oo kuin mäkkärin dippi, mut se on aika helvetin hyvää. Ja tämä hampurilainen maistuu aika hyvältä. Eikä mennyt kauaa, eikä maksanut paljon. 5/5. Tää kerrankin kokkailut niin kun onnistui edes 30%. Miettikää sitä.